Okei, nyt lähti. Petovartio ilmoittautuu vahvuudella. Ykkös nolla, loput kukasta. Valmiina suorittamaan seuraavaan tehtävään. Tehtävä kääntyy. Aika tehtävän suorittamiseen on 5 minuuttia. Mitä tää on? Mitä on tehtävä kääntyy? Tuota, ootasi tosissaan. Petovartio on suorittanut tehtävän niin hyvin kuin vain annetussa ajassa oli mahdollista ja valmiina jatkamaan matkaa. Voimmeko jatkaa matkaa? Voi.